Tervepä terve. Niin kuin tuo tämän videon nimi antaa osviittaa, niin tuolla edellisellä metsäkeikalla sattui kaikenlaisia epäonnisia tapahtumia. Ja kerronpa niistä nyt tällä videolla. Ja niin kuin toi sitten toisaalta tuo tämän videon pikkukuva antaa ymmärtää, niin peräkärrin kanssa jouduin sitten vähän isompiin remonttihommiin ja niihin tämä video sitten oikeastaan tuossa sitten huipentuu. Mutta ennen kuin mennään peräkärri asiaan, niin minäpä kerron mitä kaikkea muuta tällä metsäreissulla tapahtui. Ja kysymyksessähän on tämä metsäreissu, mikä oli tuossa Etelä-Suomen tai Suomen syysloma viikolla, eli siitä on jo yli kuukausi aikaa. En ole vaan ehtinyt videoa tekemään, mutta ajattelinpa, että nyt jos tai josko nyt viimeistään sitten saisi tämänkin asian purkitettua. Ja mitä tämmöisiä vähän epäonnisia juttuja siellä nyt sitten sattui oikein, niin menomatkalla ensimmäinen juttu oli siinä, että pupu Jussi tuli auton keulaa ja sieltä sitten puskuri halkesi vähän alareunasta tuosta Mondeosta. Mutta se nyt ei sinällään iso vahinko ole, kun autollakin on kohta 500 000 kilometriä ajettu, niin se ei aiheuta suurempia toimenpiteitä. Pitää tuossa keväällä kelien lämmettyä liimata puskuri takaisin kasaan, niin se on ihan hyvä silleen. Keväälläkin, kun olin silloin näitä taimia istuttelemassa ja niitä kevättouhuja siellä tekemässä, niin tällöinkin jäi pupu Jussi auto alle. Tosin silloin se jäi, no ehkä se jäi aika keskelle autoa, mutta se varmaan kyyristyi justiinsa sille sopivasti. Jäniksen karvoja oli auton pohjassa, mutta tuota henki siltä silloinkin lähti. Mietin tässä, että onkohan tämä luonto ruvennut minua vastaan kamppailemaan, kun minä olen yrittänyt luontoa voittaa siellä metsäpalstalla, niin luonto on ruvennut sitten antamaan samalla mitalla takaisin minulle. No toinen juttu sitten siellä metsäreissulla, no en tiedä oliko se nyt epäonne vai mitä onnea mahtoi ollakaan, mutta tuli se ötökkä tuhohomma sillä huomattu ja siihen sitten reagoitua sahattuu sitä siellä. No ihan hyvä, että se huomasi siellä, mutta tavallaan ei positiivinen juttu, ehkä negatiivinen juttu sinällä. No sitten katkesi tuo kirveen varsi. Varsi siellä myöskin meni poikki. No siinä oli vähän omaa hölmöyttä siinä mielessä, ettei tullut sitä kirveen vartta niin kuin kostutettua etukäteen. Toisin sanoen tuommoiset puuvartiset kirvethän pitäisi säilyttää pihalla tai jossain ulkovarastossa, niin ne säilys sitten semmoisena joustavassa kunnossa. Joo, mutta sitten tämä peräkärri-episodi. Olin tulossa takaisin päin kuorman kanssa ja tuossa Mäntsälän kieppeillä mä kuulin semmoisen jonkun kolahduksen peräkärristä tai takaa. Ajattelin, että mikähän tuo oikein mahto ollakaan. Yleensä mä sen peräkärrin nokkapyörän, tukipyörän kyllä varmistan, että se nyt ei yleensä pysty tippumaan alas tai kolisemaan siihen. Ja no mietin, että onko se, mutta no, ei se ollut se. Ja sitten päätin kuitenkin pysähtyä. Ja siinä justiinsa sattui olemaan toi tuuliruusu, neste, huoltsikka, tuuliruusu, ehkä tiedätte siinä Mäntsälä kieppeillä Lahden moottoritien varressa ja kurvasin sitten sinne. Ja kuinka ollakaan laakeri oli hajonnut peräkärristä. Toisin sanoen se oli niin kuin tuhoutunut ihan kokonaan. Ja pyörä siinä sitten reuhotti vinksallaan tai se vasen puoli oli sitten silleen sen pyörän varassa, navan varassa ja tapin
akselin, tapin ja pyörän navan varassa keikkumassa. Laitan siitä kuvan tähän nyt seuraavaksi. Näin. No, jotakinhan sille piti sitten tehdä. No oikeastaan mä voisin selostaa seuraavaksi, että mihinkä siinä sitten, minkälainen tämä napahommeli niin kuin mahtaa tässä pyörässä olla. Eli seuraavaksi tulee tämmöistä vähän peräkärin napa-asiaa. En tiedä, mitenkä tuttuu tämä teille voi olla, mutta tästä voi olla jotakin hyötyä, jos joudutte samanlaiseen operatsiooniin joku kaunis päivä peräkärin kanssa. Ja peräkärin napahan on tämän näköinen matikka. Eli täällä, tällä puolella on tämä sisäpuoli, tulee niinku sinne peräkärin alle päin. Ja tällä puolella on tämä ulkopuoli. Siinä näkyy tuommoinen kirkas pinta, se on niin sanottu kooli, jota vasten laakeri tulee. Ja samoin tällä sisäpuolella on myöskin kooli tuossa. Tuolla lailla nuinikkaasti ja siellä on vähän uutta rasvakin sisässä. No, sieltä tuuliruususta minä sain tämän kärrin tuotua pois sille, että laitoin sen jollakin tavalla uusilla laakereilla siihen kasaan. Se oli vähän pitkä, tai pitkän tarinan siitäkin saisi tehtyä. En ruppa sitä nyt tässä kertomaan, mutta se ei tullut silloin vielä kuntoon tämä homma. Mutta kuitenkin sain ajamalla sen tuotua sieltä poikkeessa, että jos sen olisi joutunut hinaamalla tuomaan tai hinausautolla tai jonkun lava-auton päällä, niin siinä olisi useampi satainen ruvennut sitten palaamaan euroja, mutta sain kuitenkin tuolle ajamalla sen tuotua sieltä poikkeessa, niin siinä pääsi vähän pienemmillä kustannuksilla. Ja tämä peräkärin navan rakennehan on sellainen, että tänne sisäpuolelle tulee niin sanottu stefa, tämän näköinen muovi jutska, sitten on laakeri tällä puolella ja sitten ulkopuolella on myös laakeri, sitten on monen mutteri ja mutterin tulee sitten sokka, mikä nyt sattuu vähän mutkalle tuossa nyt olemaan ja sitten vielä kaikki ulomaisiksi tulee tämmöinen rasvakuppi, joka sitten estää sinne pölyjä liian menon. Ja tässä vaiheessa jo sanon, kun nyt muistan sanoa, niin jos ette ole ikinä tehnyt peräkärrin laakerihuoltoa tai laakeriremonttia, vaihtanut laakereita, niin suosittelen semmoista tekemään. Jos niin kuin ajatte enemmän peräkärrillä ja kuorman kanssa, niin ihan lämmin suositus siihen suuntaan. tässäpä ne osat oikeastaan tähän on. Ja mitä voitaisiin seuraavaksi sitten katsoa, että minkä takia tämä nyt ei ihan mennyt putkeen, tämä asennushomma, tai siitä ei tullut kerralla hyvä. Näitä laakereitahan tosiaan saa ostettua monestakin liikkeestä, muun muassa näistä vähän lainausmerkissä halpista varataloista. Sielläkin näitä myydään. Ja laakereissa yleensä koko merkintä tässä sisäkehällä jossain kohtaa. Että siitä voi katsoa sen koon, jos ei muuten tiedä. Ja tässä samoin tässä Stefassa on myös tuota koko merkintä olemassa. Mutta tässä minun keississähän tämä niinku vähän otti enemmän iskuja. Ja tästäkin näkyy, niin tältä on palasta, metallin palasta lähtenyt irti sun muuta ja se on vähän silleen sorvautunut ja samoin oli vähän niin kuin tämäkin puoli. Mutta tarkoitus on kuitenkin nyt tuo sinne edelleen laittaa. Mutta mennään seuraavaksi tuohon pihalle katsoa tätä itse potilasta eli peräkärriä. Mitä sille siellä kuuluu ja millä ne akselitapit siellä näyttää. Koska siinä on nyt tämä semmoinen opetus oikeastaan tästä hommasta tuota katsottaviksi. All right. No niin, täällä tämä potilas olla reuhottaa pukkien varassa ja onpa muuten hieno keli, 7 astetta pakkasta ja
aurinko paista. Mutta tässä näkyy tämä ehjä akselitappi. Otin senkin auki ajatuksella, että vaihdan nyt tännekin uudet laakerit. Ja tälle näyttää tosiaan ehjä akselitappi. En tiedä miten se nyt näkyy. Ei tämä ihan tuo valo tuossa riittää, mutta tuon näköinen kokonaisuus se on. Ja siihen tosiaan se sokka tulee tuohon nuinikkaasti ja sisempi laakeri tuonne. Niin, se Stefa tulee sitten tämän rinkulan päälle tänne. Ja tossaan se pyörii sitten sille hennosti koskettaa tätä ja estää kosteuden ja lian pääsyn tonne navaan sisään. Ja katsotaanpa sitten tuota toisen puolen akselitappi, että mille se näyttää, kun se otti hieman iskua tässä onnettomuudessa. Ja sehän näyttää tälle näinikkästi. Se on tuon näköinen. Ei nyt hirveän pahalle näytä loppujen lopuksi. Vähän se on niin kuin silleen sorvautunut osittain. Ja täällä oli ainakin jossain kohti hieman semmoista sorvausjälkeä, kun se on pyörinyt sinne navan reunan varassa. Mutta nyt se iso mutta, mikä aiheuttaa paljon työtä ja mihin ei ole osaa missään, niin kattokaapa tarkasti, tästä puuttuu tästä kohtaa nyt se semmonen pikkunen noin sentin levyinen holkki, mikä on tuossa toisella puolella tapissa paikalla ja mikä siinä kuuluisi olla. Tämä holkki oli tästä kohtaa sorvautunut ja hajonnut lähes kokonaan. Se tuli hohtimilla siitä pyöritettyä irti. Ja katsotaanpa tosiaan toiselta puolelta vielä, että minkälainen holokki on kysymyksessä. Eli tosiaan tommonen holokki kuuluu tähän akselitapin rakenteeseen mukaan. Ja tästä kohtaahan tämä akselitappi on 30 mm halkaisijaltaan ja tämä holokin ulkohalkaisija on 35 mm. No, tätä holokkia et saa mistään liikkeestä valmiina. Toisin sanoen, jos tommosen haluat, se pitää sorvauttaa jossakin sorvarilla. Ja jos teille käy niin, että tommonen laakereiden hajoaminen tapahtuu ja tuo holokkikin hajoaa siinä. Ja no, se on suhteellisen perusteellinen tommonen accidentti. Niin siinä tapauksessa kannattaa ostaa koko napa-akseli-paketti kerralla kaupasta. Ja semmonen paketti maksaa noin 100 €. Ja tämäkin on asennettavissa täältä tämmösen mutteripultin avulla. Toisin sanoen tuosta toi pultti auki, niin tää koko höskä lähtee täältä irti. Ja sä samalla vaihdat sitten tämä tapin ja napapaketin. Se on piece of cake. Jos minä olisin tämän hoksannut tai tiennyt, että tää tämmösen shown mulla niinku aiheuttaa, niin mä olisin suoraan ostanut sitten tämän akselinapapaketin ja tää olisi niin kuin tunnissa saatu kärrikuntoon. Mutta valitsin nyt tämmösen vähän toisen tien ja olen sillä tiellä nyt tässä tätä korjaamassa. Mutta siis nyt se kysymys kuuluu, että mistä saisi tämmösen holokin tähän kohtaan? Tai mistä sen voisi tehdä? Pienellä vaivalla. Ja minäpä nyt sitten kerron seuraavaksi, että mistä minä sitten sain tämän holokin tehtyä. Eli mennäänpä takaisin tuonne sisälle autotalli ihmettelemään. No niin, nyt ollaan takaisin täällä autotallissa ja kysymys oli siitä akselitappiin tulevasta
Prikaasta tai Hulkista, että mistä semmoisen saisi tehtyä. Ja minähän vähän selvittelin, että onko sitä olemassa liikkeissä. No ei sitä oo. Sen varmaan ehkä saisi jostain navan valmistajalta tilattu tai ostettu. Aika iso projekti. Sitten jos jonkun sorvarin saisit tekemään semmoisen, niin sehän varmaan tekisi semmoisen. Mutta mistä löyvät sorvarin, joka tämmöisiä pikkujuttuja tekee, jolla olisi metallisorvi? Siinäkin voi mennä monta päivää, kun selvittää semmoisen henkilön tai yrittäjän. Mutta kuinka tämä ongelma sitten tuli ratkaistua? Kerronpa sen seuraavaksi. Sillä nimittäin tässä minulla on nyt sellainen osanen, joka sieltä puuttuu. Ja mistä tämä on tehty? Niin tämä on tehty vanhan laakerin sisäkehästä. Elikkä kun mä nyt vaihoin sille ehjällekin puolelle laakerit, tai aion vaihtaa laakerit, niin mullahan jää tavallaan, jäi yli se vanha laakeri, niin minä hajotin sen laakerin ja otin siitä tuon sisäkehän. Siinähän halkasia on suoraan oikeassa läpimitassa, eli se on se 30 milliä, mutta sitten ulkopuolta siinä joutuu sorvailemaan tai smirkelöimään, jotta siitä saa sopivan kokoisen. Sillä tältä puoleltahan tämä on aika paksu jutikka. Tosin nuo laakerin, mitähän nämä nyt on, nämä ei ole kuulia, mutta renkaat, niin nämähän pyörii täällä sisäkehän sisässä olevassa urassa. Ja tätä pitää sitten madaltaa. Tämä on liian korkea, niin kuin näkyy. Ja sitten sitä pitää ohentaa, jotta sen saisi siihen 35 milliä. Ja millä tavalla se sitten tapahtui? Se tapahtui smirkelin avulla. Ihan siis smirkelissä tätä pyöritin aikani vaan. Ja laitan siitä tähän nyt seuraavaksi pikku videon pätkän. Joo, ja jos tosiaan tämmöisellä smirkelillä tämmöistä rengasta teette tai joudutte tekemään, niin tässä kohtaa minä sitä tosiaan pyöritin. Ja sitten itse asiassa tätä smirkelin kiveähän voi käyttää myös tällä tavalla, että pistää tämä renkulan tänne ja tässä hioo sitä matalammaksi. Näin ikkäästi, semmoisena vinkkinä vaan. Mutta sillä tavalla tämä rinkula nyt sitten sain syntymään. Ja tätä vastenhan se tulee toi laakeri niinku puskuun sitten. Ja Stefa tulee pyörimään tämän päälle. Tämä Stefa tällä lailla näin ikkäästi. Toisaalta toi tulee siihen keskelle. Joo, mutta semmoista hommaa täällä on nyt tullut tehtyä. Askareltuu tämän peräkärin napojen kanssa ja kaikkeen sitä ihmisparka joutuukin näiden asioiden kanssa. Kyllähän asioista selviää rahallakin sille, että täällä meidän lähellä jonkun matkan päässä tuossa on tuommoinen peräkärihuoltoliike. Ja olisihan tämä voinut vaan sinne vie ja sanoa, että laittakaa kuntoon.
ja nuinikkaasti, mutta tässä on nyt tullut tätä asiaa hieman opiskeltua ja nyt ainakin tietää. Ja semmoinen juttu, että jos on tuommoinen pultilla irrotettava akselitappi ja napa juttu, niin periaatteessa, jos pitempää reissua sitten ajaa, yleensä se vararengas saattaa olla mukana ja tunkki, mutta periaatteessa kannattaisi olla myös tuo napapaketti mukana. Eli jos se napa tai laakerit hajoaa, niin sitten vaihtaa vaan pelkä tai vaihtaa koko tapin sinne napoineen kaikkineen ja matka jatkuu. Aika näppäre systeemi sillä lailla. Niin, useinhan siinä ei välttämättä kaikissa kärreissä ole tuota pulttikiinnitystä, vaan se on toi akselitappi, se on hitsattu sinne kiinni. Sieltä reiästä se on sille hitsattu, as you know. Niin siinä voi olla semmoinenkin rakenne, ja se ei sitten tietysti sillä tien päällä onnistu semmoisen vaihto. Joo, mutta nyt minä yritän saada vielä nuo navat tuonne paikalle ja talven savottaa pääsen sitten kohta aloittelemaan. Talven hankinta savottaa on muuten sovittu. En kerro siitä vielä sen enempää, mutta semmoinen on tulossa. Alright, kiitos katselusta tähän mennessä ja katsotaan, laitanko tähän vielä loppuun, kun kasailen tuolla pakkasessa noita napoja tuonne akseleihin paikalle. Se on morjesta. No niin, nyt osaat paikalleen. Ekana täällä olisi tämä puhetta aiheuttanut rinkula. Pitääpäs se sinne noin. Paikka on siinä. Sitten itse napa. Siellä on jo Stefaa paikallaan ja sisempi laakeri. Se on siinä. Noin. Sisäpuolelle laakeri. Noin. Siihen voi jo vielä sipasta pikkusen rasva. Tämä on siis se enemmän rikkoutunut puoli. Laitaa sille semmonen sopiva kireystys. Eikä muuten tuo sokka ei nyt muuten mene tuonne. Meillä on semmonen roppalaiva tässä, joo. No niin, monien vaiheiden jälkeen napa ja rengas on paikallaan. Tässä piti vähän säätöä tehdä ja aiheutui tuosta, ei ollut ihan heittämällä mennykkä tuohon. Itse asiassa vahingossa asensin ton vanhan laakerin, mikä oli ollut tuolla toisella puolella. Kun mulla oli tähän
uusi laakeri, joka oli ollut jo täällä pyörimässä, niin tuota, hokasin sen tuossa loppumetrillä, että ei hitsi, väärä laakeri. Ja sitten piti se tuolta irrottaa. Sitten toi rasvakuppi, ei ole alkuperäinen kuppi, vaan toi niin sanottu knotin kuppi, joka tuohon hieman sorvautuneeseen osaan nyt sitten paremmin kävi paikalleen. Se on nyt siinä. Pikkusen on sille, tai siis nuo laakerit on tuolla ollut jo jonkun verran pyörimässä, joten jätin pikkusen himpun löysälle tuon kiristykseen. Täällä toisella puolella on sitten uudet laakerit kokonaan, ja toi on nyt silleen toi kireys tossa, että se on, sanotaan, se ei, siinä ei ole yhtään väliä tällä hetkellä, että pitää katsoa, kun sillä nyt pikkusen ajaa, että löystyykö se himpun verran, ja jos ei löysty, niin sitten pitää pikkusen löysyttää. Luulen, että se pikkusen löystyy. Joo, mutta tämmönen tämä säätö ja sähelys näiden kanssa nyt oli, ja sanotaan niin, että helpommallakin tässä hommassa pystyy pääsemään kuin mitä minä nyt menin tämän polun tämän kanssa läpi. All right. Palaamme seuraavalla kerralla ja luultavasti metsässä. Se on moro.